ja Eetu Nousiainen. Seuraavana vuorossa Pujon hiihtoseura, jankkurihyppääjänä Eetu Nousiainen. Etenäkymistä kiihtoseudella kierrosta 91 metriä. Nyt hypätään haulta puolilta kuin. Seuraavana vuorossa Pujon hiihtoseura, jankkurihyppääjänä Eetu Nousiainen. Seuraavana vuorossa ensimmäisen kilpailukierroksen kolmen kärki. Kolmantena ensimmäisen kierroksen jälkeen oli Eetu Nousiainen Pujon hiihtoseura. 117 metrin hypyllä, 15.15.8. Kilpailu juosi siis Lauri Asikainen, 64-vuotias, toisena oli Muokka Laarin hiihtoseura ja kolmantena Ville Varikko Laarin hiihtoseura.